Niin. Tervetuloa taas ProDarts Finlandin videoblogin pariin ja tällä kertaa puhutaan vähän pelaamisen tasosta ennen kaikkea Suomessa ja miten sitä voisi ehkä nostaa, jos se jo jotenkin vaan on nostettavissa. Ja valitettavasti me nyt suoritetaan ehkä sen verran tätä sukupuolidiskriminaatioa, että me puhutaan kyllä varmaan 100-prosenttisesti miehistä, että naisten määrä on kumminkin sen verran alhainen, että no jos otetaan ihan nopeasti ne naiset, niin ehkä kärki viisikolle, niin vielä enemmän maailmalle, niin se on ehkä se ainoa keino, koska käytännössä nämä kärkipelaajat, Kirsi Lumi, Maretti Maipe, nämä, niin kyllä joka kisassa melkein siellä loppupeleissä kohtaa. No Maretti käy jo. Maretti käy hyvin jo, että jos yhtä paljon kävisi, tietenkin voidaan ajatella sitä, että käykö Maretti sitten vähän liian pienissä kisoissa aika paljon. Että vielä jos kävisi vähän isommissa, ja sit Kirsihän kävi viime vuonna hyvin siellä Englannissa esimerkiksi finaalissa oli, niin sen tyyppisiä menestymisiä sieltä varmaan tulisi. Ja semmoista pientä toivoahan näillä naisfaneilla on, että Lakesideen saataisiin 16 naispelaajaa. Se on ihan hyvä. Niin silloin sinne kyllä suomalaisetkin mahtuisi väliin. Mutta keskenään täällä heittämällä, niin ei enempää paljon voi heittää. Niitä pitäisi heittää sit jo kyllästymiseen asti, koska niitä on tosiaan sitä on vaan niin pieni määrä. Niitä sellaisia, mitkä ehkä sanotaan ikävästi erottuu muusta joukosta. Mutta sitten tuosta miesten puolelta voisi tietysti ajatella, että mitä sä näet? Kyllähän sitä varmaan pystyy nostamaan. Eihän siis taivashan on rajana. Mutta että mitenkä sitä nostetaan silleen, että sitten niin kun se on hyvä kysyä tällä hetkellä, kuka itse osaa. Että niin kuin näin mä ajattelen, mutta että näin mä en tee. Kyllä se mun mielestä on tason nostaa pystyy. Sullahan se ihan on järkevä ajatus oli, mitä nyt on aika paljon ruodettu netissä ja muuallakin. No joo, siitä on tullut ihan hyvin palautetta kyllä. Ja ei voi sanoa edes enimmäkseen positiivista, vaan mä en ole ainakaan niin kuin saanut siis keskustelua olen toki esimerkiksi Maken ja muutaman muun kanssa siitä, ja sieltä on tullut niin kuin ikään kuin jatkoehdotuksia, että voisiko sitä nyt sitten laskea kritiikiksi, mutta siis kyllähän se niin kuin kokonaisvaltainen vastaanotto on ollut aika, jos se nyt ihan hurmioitunut, niin kumminkin niin kuin aika hyvä, niin yllättävän hyvä. No muutos on aina kuitenkin, ja toi nyt lukemalla vaikuttaa positiivisesti suunnalta, että tuo muutos onpa tälleen niin kuin alempaata kattoa, ja lisää ehkä mielenkiintoa ja yrittämistä, ja sitten siellä on näitä taloudellisia näkökohtia, mitkä vaikuttavat näihin pelaajille, mitkä sitten taas vastaavasti ehkä sitä motivaatiota nostaa ja sitä yrittämistä. Kyllä se niin todella paljon oli hyviä puolia. Joo. Kyllähän se niin kuin, tässä on aika monta vuotta tavallaan hakannut päätä seinään noiden mestisjoukkueiden kanssa sillä lailla, että kun mä eikä kukaan muukaan ei voi määritä, että ketä siellä pelaa. Ja nyt kun sieltä on joukkueita, aina siellä on niitä joukkueita, jotka joko nousee ja sitten me jatketaan samalla porukalla. Kaikki kunnia niille porukalle ja kaikki kunnia niille kaikille pelaajille ja ikävähän se olisi niin kuin lähteä vaihtamaan. Mutta kun sen tietää, että niin kuin yksilötasolla ne viimeiset pelaajat ei välttämättä ole niin kuin ihan siellä top 30 joukossa kuitenkaan. Ja sitten toinen on se, että jostain kerhosta vaan katoaa väki. Et tässä takavuosina esimerkiksi oli yksi kerho, mistä niinku vaan niinku lähti tuota porukkaa ja sitten niillä heitettiin, ketä jäi. Mm. Ja mä oon niinku peräänkuuluttanut sitä aktiivisuutta niinku niiltä kerhoilta, jotka on mestiksessä, että pitäisi saada rekrytoitua sitä väkeä. Ja sitten myöskin niitä pelaajilta, että ne katsoo, että hei, että nyt Samuli on täynnä ja Päkki on täynnä ja joku muu on täynnä. Mutta hei, tuonne joukkueeseen voisi päästä, että hei, mä oon tämän tasoinen pelaaja, pääsisikö mä teille pelaan mestistä. Ja sitten niinku kahden kautta niinku tää menee, mutta kun tämä ei ole onnistunut, niin eikä sitä niinku säännöllä, se ei ole todellakaan lyönyt tulta, enkä mä sitä tosissaan ehdottanutkaan, että pitäisi niinku määrätä, että esimerkiksi Heikkilä määräisi, että nyt tuossa joukkueessa niin toi ei muuten saa pelata mestistä, teidän pitää etsiä siihen parempi pelaaja tai te ette pelaa, niin sitä oikein tosissaan. No sitten on toinen se, että kyllähän sitä liikaa on niinku pelattu monella lailla. Ja sitten myöskin se, että kun alemmalla tasolla pelataan liikaa, ylemmällä tasolla, siinä ei niinku mitään eroa. Ja sitten toi nosta, kun se puhut, että ei voi määrätä, niin toi kuitenkin menee niin paljon henkilökemioiden mukaan. Jopa saattaa varmaan ylemmilläkin tasolla, että mennään sellaiseen porukkaan, missä on kiva olla. Että vaikka olisi kuinka hyvät mahdollisuudet, että nyt mä voin tuossa nousta ja kehittyä, niin ei mennä siihen porukkaan, missä saattaa olla sellaisia ihmisiä, kenen kanssa ei tulla hyvin toimeen. Totta kai se vaikuttaa. Eli tuossa, mitä siellä on ehdotellut, että singelinä pelattaisiin, tai siis yksilöinä pelattaisiin, kerhotalous edelleen, niin
siellä se ei välttämättä ehkä olisi se ratkaiseva tekijä. Et se ei niin kuin se jotenkin tuntuisi järkevämmältä se. Niin, silloin esimerkiksi jos jossain kerhossa on 10 parasta pelaajaa, niin sitten ne vaan pelaa se. Niin. Ja jos jossain kerhossa on vain yksi, niin sekin pääsee. Niin, sekin pääsee sinne toki, jos on tarpeeksi hyvä, mutta se ei ole niin kuin sidoksissa. Ja se voi edelleen olla siinä vanhassa kerhossa. Tähän voi jopa niin kuin olla sillä lailla positiivinen asia, että kaikkien ei tarvitse vaihtaa niin kuin kerhoa sen takia, että pääsisi pelaamaan johonkin muuhun. Ja jos johonkin tuntemattomampaan kerhoon voi syntyäkin jonkinlainen tähti. Niin, no sekin on vielä. Mutta kyllähän tässä on niin kuin montaa monessa, että tässä on niin kuin tämä, tavallaan tämä huippudartsin ja sen niin kuin alemman tason selkeä erotus. Joo. Ja sitten just tämä ehkä tämä, niin kuin, kun liiga on jo, siihen ei oikein keksi mitään uutta. Ja sitten nämä pelaajat pelaisi enemmän keskenään. Että toki tämmöinen niin kuin, ikään kuin Premier League-ajatuskin on ollut. Että silloin siinä ei voi olla 32, mutta vaikka 8 pelaajaa pelaisi niin kuin omaa Premier Leaguea, mutta mihin aikatauluun ne työnnettäisiin? Milloin ne pelaisi? Jos ne pelaisi rankinkisan yhteydessä, niin rankinkisan järjestäjä kiittelee, että joo, että nyt 3 tuntia venyi aikataulu, kun pelattiin tätä. Jos otetaan joku irrallinen viikonloppu, pelaajat kiittelee, että no oli ainoa viikonloppu taas tammikuun ja toukokuun välillä tyhjä, niin nyt siinä on se. Eli ei voi niin kuin lisätä enää. Ja jos se 8 pelaaja lopulta ajattelee, niin sehän iskisi pariin kerhoon sitten aika kovasti. Sen niin. Kovin moni, niin siinä tulee sitten sekin, että sinne mestis kuitenkin vielä jäisi nyt sieltä parilta tuolta niin kuin historiallisesti kovalta kerholta, sitten saattaisi hävitäkin se mestishomma, niin ne ei välttämättä saattaisi ehkä suhtautua niin yltiö positiivisesti. No joo, siis tämä ajatus siitä 8 pelaajasta oli siis se, että se tulisi niinku nykyisen kakun päälle. Justus, joo. Eli edelleen pelattaisi. Ja se tuntuu, niin kuin sanottu, että se tuntuu aikataulullisesti mahdottomalta. Et pitää niinku jostain ottaa pois. No en mä nyt halua rankinkisoja ottaa pois, enkä muita. Kyllä niitä tarvitaan. Siis jos ajatellaan, että tämä on kilpaurheilu, tämä on kumminkin yksilöurheilu. No. Olkoonkin, että kyllä mä niin kuin joukkuepeleistäkin tykkään, enkä mä nyt on niin kuin vannoutunut kuin ehkä jotkut tuolla sosiaalisessa mediassa on, kun tämä on yksilöurheilu ja kaikki joukkuepelit on poistettava. Mutta siis kuitenkin mä vertaan tätä niin kuin hiihtoon tai uintiin tai johonkin, jossa harjoitetaan yksin se suoritus, mutta sitten on olemassa myöskin viestikilpailuja, joka nyt on sitten niin kuin se joukkuekilpailu. Kyllä. Et kyllähän sitä niin kuin yksilöllisyyttä se, että pitäisi ehkä korostaa, ja ehkä sitä kautta nyt ne pelaajat sitten kehittyis, tulisi entistä kovemmiksi ja voisi sitten pärjätä myöskin maailmaa. Koska ne heittää nimenomaan vaan itselleen eikä jollekin kerro, mutta jotkut pelaajathan on semmoisia, että ne ottaa lisäkierroksia siitä, kun heitetään niin kuin vaikka joukkoon, että siitä saa sitten lisäpontta, mutta ehkä se no sitten joo, on negatiivinen asia sitten joskus, kun heitetään niitä yksilökisoja, jos ei saakka sitä samanlaista. Niin ja eihän mikään asia voi olla semmoinen, että jos sulla on siinä 50 positiivista asiaa, ettei se olisi yhtään negatiivista asiaa. Totta kai tämmöisiä tulee ja voi olla, että joku kerho kokisi niin kuin kärsivänsä, että meiltä nyt lähtee enää pelaajat, eikä ne pelaa enää liikaa. Mutta että ne on semmoisia, mitkä pitää vaakakupissa punnita, että kumpaan sä niin kuin haluat. Et toinen vaihto tietysti se, että ei lähdetä niin kuin kehittämään mitään. Antaa olla, pysytään nykyinen tilanne. Niin, taannutaan. Mutta en mä haluaisi kilpaurheilussa, että taannutaan. Se... Voidaanhan me niinku puhua näistä Jorista näistä asioista ja sillä hyvä ja antaa poikien pelata ja tyttöjen pelata, mut jos ei me niinku oikeasti haluta, että jotain kehitystä tapahtuu, niin kyllä täytyy me jotain tehdä. Koska ei ne muut maat ainakaan, kyllä nekin kokeilee kehittyä. Kyllä. Kilpaurheilusta on kyse ja kilpaurheilussa on se nyt sitten rahaa tai bränniköitä, mitä saadaan. Jonkunlainen voitontahto pitää olla. Ei sitä voitontahto ole, jos ei niin kuin minkäänlaista muutosta tai kehitystä tee. Joo. No olisiko sitten niin kuin muissa kisoissa sun mielestä jotain parantamisen varaa, millä vielä sitä tasoa voitaisiin saada niin kuin sisäisesti? Niin sä meinaat niin kuin ihan rankinkisoissa tai tällaista sarjajutus. No minä nyt kans suhtaudun niin kuin, singelikisoihan nyt on ollut, että on ollut lauantaina miesten Pro B ja sitten sunnuntaina miesten Pro, joo. Mikä on mun mielestä hiton hyvä asia. Se on hyvä uudistus, se tuli ja nyt sitä käyttää kaikki. Joo, mutta se on nimenomaan se, että nämä kovat pääsee. Sitten taas siellä sunnuntaina, niin normaalit tällä lailla, jos ollaan paikalla, niin voidaan kokeilla siellä, kun ei lauantaina ole menestetty, niin kokeillaan, miten niitä kovempia vastaan, että menestetään niin. Vielä varmin, että
Niin, se, kyllä se antaa niin kuin, tavallaan B-pelaajalle, jos haluaa heittää lauantaina vaan B. Siis tämäkin on ihan kerhokohtaisesti, miten ne vetää sen kisan. Että et onhan sun mahdollisuus ehkä lauantainakin heittää ne molemmat. Mm. Mutta jos sä haluat heittää vaan sen B, ja sitten sunnuntaina käydä niin kuin kokeilemaan sitä proota, että sä voit heittää niin kuin molemmat ikään kuin. Mutta toi, että niitä on kaksi singelisarjaa viikonloppuna. Jos verrataan aikaisempaan, että se oli yksi, niin sehän periaatteessa tuplaa sulle singelikisojen määrän vuodessa. Joo. Niin se ei voi olla missään nimessä negatiivinen asia. Ei, eikä se ole ollut. Mm. Se on ollut positiivinen asia ja kyllä mä uskon, että se näkyy siinä. Että tietysti nyt vielä pitäisi ehkä sitten, en tiedä sitä, onko se noin kisapaikat tai jotain muuta sitten vielä niin kuin saada vähän sitä hohtoa siihen meininkiin, että rankinkisatkin on nyt taas niin kuin se itse kisana niin kuin, se ei ole kauheasti yleisöystävällinen tai niin, sellainen. Niin, se on niin kuin sellainen tavallaan, että nyt me heitetään tässä ja sitten kisa on ohi. Mm. Et tietysti tämä, että jos tämä toteutuu, tämä niin kuin Pro Touri, niin kuin mä nyt sitä olen ruvennut kutsumaan, niin siinähän voisi olla just ideona tämmöinen niin kuin PDC:nkin Pro Touri, että siellä ei ole yleisöä. Että siellä niin kuin PDC Pro Touri niin kuin Englannissa, kun se heitetään lattiapeli, niin siellä kukaan ei saa kannustaa. Jos sä tuuletat sillä lailla kovan äänen, niin Tommy Cox tulee koputtamaan, että varoitus, seuraavasta saat sakot. Et sehän on niin kuin, sä oot niin kuin toimistossa, että hys. Mutta sitten kun mennään, se on valmistautumista sitä todellista koitosta, niin sitä varten, missä sitten todellakin on ääntä ja missä on huutoa ja muuta, eli sitä lavapelaamista varten. Niin meillähän voisi olla myös, että tämä on niin kuin, taas sitä reeniä ikään kuin ja sitten ei niin kuin tehdäkään sitä numeroa. Toki siellä voidaan esimerkiksi ottaa striimejä, jos on hyvä paikka, mutta eihän se muuta sitä, että mitä siellä paikan päällä käyttäydytään. Ja sitten taas niin kuin rankinkisat ja sitten tämän tourin finaali, niin ne olisi niin kuin semmoisia, mihin yritettäisiin saada sitä. Varsinkin sen tourin finaaliin. Niin muutakin kuin heittäjiä. Niin, väkeä lisää. Että toihan on, mahdollisuudethan siinä on kuitenkin, että kun ajatellaan tuollainen pelaajamäärä, niin se vaatii tietynlaisen tilan. Niin siinä vähän saataisiin ehkä sitä erotettua sieltä nimenomaan tältä alemmilta tasolta. Ja sitten sinne saataisiin saada jotain muitakin kuin pelkkiä heittäjä, jos sinä haluaa sinne katsoa. Ja mikä ei ole kyllä missään mielessä huono asia, jos näkyvyyttä ajatellaan joka suhteessa. Mutta mielenkiintoista nyt odotetaan, että meillä on tässä esimerkiksi Dartsliiton hallitus tekee varmaan tiettyjä linjauksia tuon asian suhteen. Ja sitten keskustelu jatkukoon foorumeilla ja sosiaalisessa mediassa. Toistaiseksi on tullut pelkkää positiivista palautetta. Ja katsotaan, mihin tästä eteenpäin mennään ja palataan taas kanavalle. Moi moi!